Sinne jotain muitakin heitetty. Paternosteri Enkineruun. Insinööritason ongelma ratkaisua. Toi on hyödyllinen. Niin nyt tää palauttaa tosi paljon taas terveyttä. Tämä plussa, minkä voi tehdä yhdistelmänä näitä, niin sitten palauttaa niinku kerralla keskimäärin. Tuossa kerrallaan. Tuosta mä en tiedä mikä toi. Revolveria ei vielä löytynyt. Tässä oli siellä yläkerrassa, mutta mä en tiedä olisiko se jotenkin saanut sieltä mukaan itselle. Ilmeisesti tää niin kun oikealla puolella oleva kuvajainen, niin sen pitäisi vaikuttaa siihen, että miten mä itse asiassa, minkälainen loppu tulee pelissä. Eli sen tasan tarkkaan, miten sä oot pelannut peliä, niin vaikuttaa siihen, minkälainen loppu tulee. Mikä sekin on ihan mielenkiintoinen ajatus tietysti. Pari pätsejä on ihan ok, mutta ne ok määrä. Ei välttämättä. Okei. Okei. Miten nyt tästä pääsee? Jos nyt portaa tai tikkaat alas. Elikkäs kuvittelisin, että meidän tää täytyisi ratkaista tää. Moottorista täytyisi saada käyttöön, mutta näköjään. Fuse. Eli tästä puuttuu sulakkeita. Sulakkeiden asettelutehtävä. Aha.
täällä on heitetty niitä vähän enemmänkin tonne. Mikäs tää? Postbox key. Old key. On vähän niinku Silent Hillissä. Tulee revolveri ammuksen, mutta mulla ei ole revolveria. Se oli, revolveri oli siellä ylhäällä. Tietysti suihkussa ja hirveä kasa noita. Pääsin ohi. Voi kiva. Tossa tarvii taskulampun ihan selkeästi. Tuolla on jotain cleaning roomissa. Nää on jotain tuolla vasemmalla ylhäällä. Syötän Starling that shall named. Okei, ovet ei aukene, jos ei ole valoa. Flashlight module. Adlerilta sais. Sillä on 8. kerroksessa huoneen. Tunnemmekin tämän tyypin. Ei tuntunut kovinkaan mukavalta. Ja se taisi olla toi noin. Tuonne etelään niinku veri tota noin niinku vana. Termiitti soihdulla paiskasin tota. Tääkin on oikein kätevä muuten. Thank you.
hirveetä luotien tuhlausta. Dormi. Miksi teit niin? Ei ihan tyhmästi te. Vasemmalla ainakin repair patchi jotain vinkkejä. Fuse. No tässä on aikaa lukee. Odotakaa siinä rauhassa. Liberation. Niin, elikkä... Sulakkeet piti uusia. Eikö täällä mitään muuta? Tuo näyttää hissiltä. Shutter gate handle. Okei, eli tästä edes pääsen niinku välttämättä mihinkään. Tää näyttää pomotappelulta. Pohjoinen. Shutter gate, piano hallway. Niin toi oli se piano. Autoinjektori olisi tosi kätevä kyllä. Mä vaan haluais... Ammukset alkaa mutta loppuun.
Ei mene hyvin. Mitähän toi lamppu löytys? Tää nyt jätti mut näin aikaisin tänne. Mä olin menossa alaspäin, sitten siellä oli reikä, mihin mä pomppasin. Pitkään tässä joutuu kulkemaan tässä kohtaa, niin kuin ennen kuin löytyy tallennuspaikka. Sulakkeita etsimässä. Tää oli kutone. Tästä pääsee seiskaan. Okei, unlocks to other side. Okei. Tää vaatii sen postiavaimen. Kävinköhän mä nää kaikki läpi? Okei. Okay. Kustosta millistä aamusta ne löytyy aika kivasti. Angry Note. Pianoruumi olis seuraava paikka, mihin pitäis mennä. Tosta mä lähdin tsekkailemaan itsestä tonne alas, jo nyt mä muista. Käydään nyt tallentamassa. Todella rajallinen määrä nimittäin inventaariotilaa tässä pelissä. Flashlight-module tarvittiin. Repair patcheja taas. Repair bay, no nyt se vaati sen valon. Thank you.
Okei, näitä ei pysty availemaan tässä. Workshop key. Tästä ei pääse. Pääsee alas kuitenkin. Noin. Nähtiin tää sivun. Jälkianimaatio. Välianimaatio siis. Sitten Stardorm. Missähän täällä olisi tallennuspiste? Tuolla oli se mikä piti tuota noin kerätä. Tulppaa. Okei, ja tuolla näkyy vasemmalla ylhäällä itse asiassa. Tää näin tää. Mulla on yhtään tyhjää paikkaa. Sen ison tyypin ohi pitäisi mennä ja sitten niinku... Spray löytyy tosta noin, se on ihan hyvä ammuksia. Mä en mitenkään saa sitä repair sprayta mukaan, en saa. Jolo. Tässä oli tää iso tyyppi. Mä vaan menen lujat. Noniin, nyt päästään tallentamaan. Oltiin vitosessa. Ei kun kasissa. Niin. Hyvä homma. Meinasin lähteä tallentamatta. Perusvirhe. Ei kannata tehdä. Hissin kun saa korjattua, niin sitten pääsee matkustelemaan. Loppu se on.
Ehkä mulla on yksi tota sulake. Paljonkohan mun pitäisi saada tästä 800 ja 230. Niin joo, eli tää on yksinkertainen matemaattinen tehtävä. Eli tohon niinku 800 tää kestää tää sulake ja tää kestää 230. Sähkömies ole. Joo, ei toimine. Nyt se laski. Noni. Nyt toimii moottori. Okei, eli tästä ei pysty nousemaan kyytiin. Pistolitermiittiä. Se täytyy alempaan nousta kyytiin, okei. Täällä on reivit menossa. 232. Ei ihmekä, että pianohuone on vähän niinku kielletty paikka, jos siellä on reivit. Kuusi, kahdeksan.
sille. Vähän erilainen pomo tappunut. Tietysti. Se nyt lukittu ton. Star. Niin se Star on varmaan toi, mikä vahtii tota. Hissi on päällä, mutta... Ja. Autoinjektori on ihan jees. Suoraan veitseen juoksit sitten. Mutta ei välttämättä ole millään... siinä on tämmönen hissi. Sii. Tääkin on saksalainen keksintö muuten. Onks mulla workshopin avainta? Tänne ei kannattanut mennä ennen kuin on valoa. Workshopista saattaisi löytyä Protector Office. Tuo muuten on ehkä se, mihin me ollaan menossa. Tää on uusi kerros, Library Hallway. Gas. Tällä ei pääse. Tää on uusi kerros, tää täytyy tutkia.
näyttää putslehuoneelta. Library key tarvitaan. Tallennuspaikka olisi kiva löytää. Joo, ei. Tuli seisoja nää tasot tällä hetkellä. Tää on pimeä huone. Haluaisin vain tallentaa. Okei. Lengi on tuolla 10. planeetta. Se oli auki, se ohi. Okei, toi... toi tuhoa noita lopullisesti nyt tää termiitti. Se on ehkä vähän... Flashlight modula, yes! Okei. Okay. Eagle key. Adleri, okei. Mukava mies. Okei, tänne ei. Adlerin makuuhuoneeseen ei vielä pääse. Siellä saattaisi olla ehkä jotain raskauttavia todisteita. Myynyt nää suurille muinaisille tai jotain. Okei, okay. Mineshaft access. Administratorin avain tarvittiin tohon noin. Pääsimme tänne näin. Pääsimme tallentamaan jopa. Hetken aikaa huolestutti tuossa noin, että mä en pääse tallentamaan.
Elikkä siinä pianohuoneessa oli joku putsle, mikä piti yksinkertaisesti selvittää. Paitsi nyt mä pääsen paikkoihin, mitkä oli pimeänä. Repair Bay oli pimeänä. Ja täällä on taas näitä tavaroita, mitä tarvis löytää. Se oli se valo. Okei, niin ne on valoherkki. Ai, tossa tuli jo yksi pääsi nousemaan. Weapon case. Kaikkee kivaa. Shooting range. Pitkä kävelymatka taas. Tyhjentään taskut. Liikaa terveystuotteita mukana. Kevyesti itse asiassa seuraavaksi. Haetaan ne aseet sieltä. Tämäkin oli vaan optiota. Täskulampu ei tarvinnut olla jatkuvasti päällä. Ah, siinä on lukko. No tietysti kaikki on lukossa. Missäs muualla oli pimeä huone? Heräilee henkiin takaisin, kun juoksentelee ympärinsä. Aikaa kuluu. En
Weapon case. Vaan kannattaa mennä aika kevyellä ja tosiaan niinku se pitäis se piano juttu itse asiassa selvittää. Niin Protectory Office, se oli kans pimeänä. Toi on kai auki nyt. Seiskaan. Katsotaas nyt. Täydessä paniikissa, niin tää toimii ihan hyvin, tää pistooli. Island key. Mikähän tehdään? Kolibri. Okei, management officer oli se, missä oli reivit. Joku niistä on real, no oikein. Feedback loop. Kontrollisignaalista niinku arvasi. Jos mä lähden vaan tästä. Shuttergate handle. Ei. Tuota aika nopea. Nyt meni taas tosi huonosti, mutta
Hunter's Key ja Island Key. Arvasin, että se pianohuoneen arvotus on se, että se pitäisi paljastaa ensiksi sen niin kuin kontrollisignaalin lukittautumalla ja sitten pysti hoidella se alkuperäinen. Erinomaista. Tähän on meni ku... Noniin. Käytin pylvästä skilpenä ja... hei, tää on ase. Varmaan aselaatikko. Oi oi. Oi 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 oi. Strong knockback. Eli tommonen aivan hirveen isokaliberinen revolveri. Noni, erinomaista. Tää sekin pois. Pitäisi löytää näitä avaimia. Mitäs mulla itse asiassa on tällä hetkellä? Ei mulla täällä yhtään mitään olla. Ja sarja löytyy. Kränkkiä ei ole. Et sais sen nostettua sen pianohuoneen. Adlerin makuuhuoneessa ei olla käyty. Niin se oli ykkönen. Joo.
Tossa ei olla käyty. Toi näytti olevan vähän tota noin pimeänä. En taas muista tallensin, kun mä nyt tallennan varmuuden vuoksi. Tää on tämmöstä edestakaisin juoksentelua ja tallentelua. Näin mä. Toi päätti herätä henkiin. Side door. Täällä meillä on varmaan käyty vielä. Mukamas. No joo, toi oli tyhmä idea. Ai se on tommonen L-muotoinen, se on paljon porukkaa niinku sivussa. Tyhdessä toisessa pelissä sanottiin, että älä nyt viimeessä pistä riskeerää, jos on joku hieno juttu mitä haluais, mutta... Ei voi mitään. Tuossa oli toi ovi, mitä mä en oo muuten kattonut myöskään. Shutter gate handle. Falkkeri. Niin tää on niinku varajohtaja ollut täällä. 250 senttiä, iso tyyppi. Isoja tyyppejä. Katos vaan. Käte vaan antoi tuossa äsken. Workshop ja shooteri.
workshop oli tossa. Yksi kerros ylöspäin. Eikö tää on dining room? Mitenpäin nää menee? Niin niin. Päinvastaiseen suuntaan. Vähän täällä library key. Okei, mikä oli workshopi sitten? Miten nää kerrokset menee? Se on yksi ylempi, eli se on vitonen. Niinku kutonen. Karkuu. Ei mennä no äsken avata tota noin sen takia. Ahaa. Lisää putsleja. Kyllä kiitos. Fetish object, eli sillä oli se sängyssä olevalla tää pöllöboksi. Radio transmitter. Puuttuu edelleen jotain. Juurikin tämä paikka. Ah, tää oli tallennuspiste. Pienohuoneessa näköjään pysty tallentamaan. Niin nyt mulla on olki sitten. Saiskohan sillä sen boksin auki?
lisäturvaksi mukaan. Kävelemään täältä pois. Tämä on täällä vitosessa toistaiseksi. Yksi kerros alaspäin ja sitten siinä on ovi, mitä ei ole kokeiltu vielä. Joo, joku ei ole tykännyt musiikista. Joko kiertämään tai sitten menemään alakautta ja hissillä ylös. Ehkä mä menen alakautta ja hissillä ylös sitten. Vaati vielä. Joka tapauksessa kiertämistä, mutta tää on ihan tuttu seutua niin sanotusti. Se joutuu kyllä edes takaisin juoksentelemaan. Okei, eli täytyy ensiksi korjata se kasetti. Mulla olisi ollut sitä teippiä ylhäällä. Tää oli toimisto. Joo, tää oli väärä suunta. Pianohuoneen ohi tosiaan kuljetaan aika paljon, mutta... Mietin, että sitä tai teippiä tarvitaan johonkin tärkeeseen juttuun.
Noin. Nyt se kasetti toimii. Vahva ehkä. Taas etenen aika kevyesti. Koska mä en pysty käyttämään liikaa ammuksia, jos mulla niitä ei ole. Tää on tämmönen äärimmäisen normaali taktiikka. Kasko toi vastusta jotenkin. Saatto pukata, ne on joskus jää tulee seinän. Tää on library. Tää on dining room. Tää on workshop. Tällä on vaan tota yhtä. Käsi jossain vaiheessa herää. Tää on tosin copyrightattua musiikkia, kuvittelisin, että... Musiikin ihmeitä. Okei, tarpeeksi kopiraita tuo musiikkia. YouTube on kuitenkin ihan raivona tosta taas. Ah niin, Hummingbird Key. Me ei olla. Briefing roomissa ehkä joku arvotus. Library key on Adlerin bedroomiin ei pitäisi päästä ja viimeisenä sitten mineshaftiin, se on luultavasti se kaveri viety kaivoksiin. Suolakaivoksiin vaan. Täällä Island Painting, Rolling Shutter Gate, nää on se on kasikerros, mikä pitää niinku tosiaan selvittää vielä. Tuossa taisi olla tuo tallennustila.
tää toimi tähän. Ei olekaan tallennustila, vaan Kolibri. Kestää luoteja. Keep an eye on Adler. He's hiding something from us. Arvasin. Ainakin siinä vaiheessa, kun se tönäs mut alas hissikuilusta. Taas tätä. Täällä on taas niinku reivit menossa. Usko tänne. Postbox key. Mä ihan täynnä. Aha, niin joo. Mulla on hirveä kasa näitä tavaroita. Postbox key tarvitaan. Ja eagle key. Elikkä pianoruumi oli tuossa yläkerrassa. Alakerrassa siis. PC. Eiku yläkerrassa. P7. No pari kertaa mennyt ihan vahingossa niinku oikeeseen paikkaan. Mä en tiedä, kertooko se pelistä enemmän kuin... Minusta enemmän kuin pelistä. Taas meinas unohtua tallentaa. Ei vieläkään herännyt henkiä. Tietysti mä en kaipaa sitä, mutta... Mä oon väärässä kerroksessa. Joo, sieltä tuli.
fokukset voisi tiputtaa ja käydä sitten postboxissa. Lamppu niinku tippaa ne aina sillä lailla. Periaatteessa mä en tarvitse tätä lamppua enää. Kai. Ja postbox oli ihan ylhäällä. Joo, mä voisin oikeastaan käydä sen hakemassa tässä vaiheessa. Ihan tässä kutosessa. Library key löytyy. Nyt kysymys on se, että onko... Kumpaan kannattaisi mennä ensiksi? Olisiko siinä pomotappelu sen Adlerin huoneessa? Tää vähän tämmönen Danten helvetti. Tää niinku pelisuunnittelu tässä näin, että... Mennään synkempään. Tosin tää on jo aika yleinen tota noin niinku... Jalo. Tää jännää siellä libraryssa muuten oo. En kyllä yhtään osaa arvata tässä välissä. Se yksi täytyy varmaan muuten mätellä alas siinä vaiheessa. Tuo kuuli äsken. Ai niin jo, tässä ei ollutkaan muuta. Tää me taidettiin itse asiassa ottaa tuossa äsken. Emotional feedback loop.
Mitähän libraryissa pitäisi olla semmoista, mitä mun pitäisi löytää? Ahaa, kirjasto. Alignment error, use manual controls. Se hakis kirjan meille. Tää on vähän niinku apteekissa nykyään. Tässä questissä. Sen pitäisi nimittäin ottaa se. Tää India-peleissä on aika yleistä, että voi itse asiassa voi pukata jokin asia. Ah niin joo, mun täytyy varmaan. Se ei vaan suostu pysähtymään tuossa ton kirjan kohdalla.
Se ei hirveen montaa vaihtoehtoa. Se yksi vasemmalle. Se menee aina näin ohi. Tää saattaa olla tietysti bugikin. Ja nyt sitä kirjaa on, niin jos ei jostain syystä ota sitä. Mä tänään käynnistää tämän pelin uudestaan tässä vaiheessa. Tosiaan niin. Toi on todennäköisesti pukittava tehtävä tässä pelissä. Joo, Huble Gamesin julkaisema. Eli ei mikään ihan tavallinen niin kuin julkaisija tälle pelille. Joillakin ihmisillä tää ilmeisesti toimii ja toisilla taas ei. Toi tuolla oikealla ylhäällä pitäisi saada. Ja.
Joten takia näitä pitäisi tosiaan niin kuin aika kivasti niin aika paljon testata. Ainakin Steamin mukaan joillakin muillakin on tämmönen pelin rikkova bugi. No, peli rikkoa pukia eikä sitä ole vieläkään korjattu. Voi kun kiva. Joo, tän saa kyllä. Ekalla kerralla mähän sain tän glitsaamaan sillä, että mä poistun siinä kun se liikkuu. Ei voi mitään. Tää on tota noin niin pelin rikkova bugi. Tosiaan niin pelin rikkova bugi. Asialle ei tähän hätään voi oikein mitään muuta kuin että tehdä bugiraporttia ja odottaa, että pelin tekijät niinku korjaa ton kyseisen putsuleen. Et niin, jos toi unitynä tehty, niin se voi olla ihan skriptausongelma vaan. Mutta hei, ensi viikko, kansallinen peliviikko. Maanantaina tosiaan tulee toi ennakkonäytäntönä tää Mass Effect Infiltratorin läpipeluu YouTubessa. Mä tutkin vielä, että pystyykö sitä striimaamaan Twitchin puolelle, mutta ainakin YouTubessa on se video sitten nähtävissä illalla. Kansallinen peliviikko, joka päivä jotain peliaiheista täällä mun kanavilla. Sen lisäksi ympäri Suomea eri kirjastoilla erilaisia tapahtumia. Kansallinen peliviikko on siis niinku tämmönen suomalainen ilmiö lähtenyt Suomen kirjastojen aloitteesta. Ties kuinka monetta kertaa nyt tällä kertaa. Mutta kiitos katsomisesta. Hyvää illan jatkoa kaikille.